No niin, siis muuekin tässä taas terve. Tervetuloa tämän Old School RuneScape-videon pariin. Tämä on tällainen progress-video, eli tässä kehitetään akkuuntia niin sanotusti ja mennään tätä akkuutin elämänkaarta eteenpäin. Haaste, mikä tällä videolla tullaan tekemään, on, että tehdään tuo Song of the Elves ja siihen, mitä pitää kehittää noita skillsejä, niin niitä kehitetään ja samalla sitten tehdään kaiken näköistä muuta, että saadaan rahaa. Ja myöskin raidseja vedetään tuossa myöhemmin. Nyt saadaan 70 tuosta noin. Halleluja! Ei tarvinnut kovin montaa loppupeleissä edes. Mitä tästä nyt saa? Tästä pitäisi saada siis special attack ja run energystä. Tuolta mä saan prayerin, eli HP enää tarvii vetää. Että nyt voi vetää bossia vielä paremmin, kun mä sain tuonkin. Katsotaan, nyt testataan. Meni vähän huonosti tuo veto, että mä vähän möhlin. Mä olisin voinut saada aika paljonkin paremmin, mutta toikin on ihan ok aika. Mikä teleporttu haus, eli nyt pitäis special attack, koska runni nyt on täynnä tässä hommassa muutenkin. Special attack täyttyykö? Kyllä, ja runnikin täyttyy itseisessä. Tästä prayeri, tuosta HP. Tätä karapania nyt on helppo kalastaa. Tää on aivan jees. Venomi nyt ei lähde, mutta mun potionit noihin. Tää on hyvässä vaiheessa kyllä. Sieltä taas uusi tappoja. Testataan vielä toisenkin kerran, että varmasti toimii se puuli. Et nyt on ainakin, mä kulutin tuossa lopussa vielä, tein special attackin blowpipeillakin, saa hiilattua siinä, niin kuluu pikkasen vähemmän ruokaa, joo kyllä. Ja tuolta sitten vaan tuosta drink, boom, tuolta prayer, ai että. Kyllä nyt bossaaminen ja BVM paranee. Aittu nää Vuxfalkin harjoitukset. Nää on 100k bites the dust. Mut siis tää on aika tärkeää kuitenkin harjoitella. Mulla toimi siis ensimmäisellä kerralla tuossa, kun mä koitin, niin yhden damagen otin. Sitten tosiaan 3 kertaa putkeen, niin siihen käytännössä insta kuolee pakostikin. Mutta ei se mitään. Harjoitus tekee mestari, niin se vaan menee, että pakko se on harjoitella, jotta sen oppii. Pitää se vaan jatkoa ampumista, vaikka mä painoin kävelemään pois. Tyhmää. Mähän sain tossa sääkeli strenaleveliin, kun mä vedin Pandos Kotsforilla tätä bossia. Upsista keikkaa vaan luikautuksella siitä, niin mä voisin tässä samalla näyttää tämän vaikka koko tapon, jos tästä nyt tulee jotakin. Ja tuota, en tarkoita luutti mielessä, vaan niinku tuo Vuxvalk-systeemi. Että tähän näyttää, että kyllä siitä. Mä nyt on toki monta kertaa kussoja näin, mutta mä oon saanut täältä niin paljon niinku voittoakin, että niinku on tavansa varaa harjoitella. Ja mä en nyt ymmärrä, mikä takia mä otan lämää näistä iskuista, mutta mulla on kyllä potionikin voimassa, pitäis olla. Mäkin tuon mukaan. No niin, nyt voi harjoitella. No niin, sitten heti mukaan. No näin tää menis, mutta mun pitäis olla vähän lähempänä. Sitten kun tosiaan tiedät, että koska pysähtyy, niin se on aika vaikea. Tässä rajalla on vaikea. No noin justiinsa. Kun ottaa senkin vaan mahdollisimman iisisti, niin sekin onnistuu kyllä. Harjoitus tekee mestarin. Ja mulla vaatii vielä pikkasen lisää harjoitusta. Osalla vaatii enemmän ja osalla vähemmän. Mutta se mä oon huomannut, että mä en enää niinku kuole sen takia. Et sitten se mä voin kuolla sen takia taas sitten käytännössä, että kun mä oon niin lovi. Niin sitten joku muu isku, tommonen rangeisku esimerkiksi, niin sitten kun mulla on tätä huonompaa kuitenkin ruokaa, tai hiilaa vaan 18, kaikki muu käyttää tässä hommassa pääasiassa jotain mantereita tai jotain, mä vedän karampanilla, niin voin kuolla sen takia, että mä en saa tankitettua näillä tarpeeksi sitten. Mä sain tuosta tonne asti, no niin, Slayer Taskista Bloodveld Slayer Task, otetaan uusi Steve. Cave Horror, no ei nyt ihan huonoin taski, mutta ei nyt liian hyväkään kyllä, mutta kyllähän nuo nyt menee mun mielestä, ei toinen niin huono. Kiva välillä tappaa tollasta tai muutakin kuin näitä aivan perusnuota, ei nyt tuu kuitenkaan liian usein. Ja se oli nyt 186 taski olisi nytten tulossa sitten. Hard Glue Casket Open. Joo. Mä tästä chillisti tapaan näitä cave horroreita vielä Magic Short Popilla, Rune Arroveilla, kun mulla on niitä ylimääräisenä. Black Maski! Oh, nice! Free milli. Tää on mitä tulee tästä hardglowesta, minkä sai sieltä. No
niin huono sata. Semmonen sata, kun on paljon mukavemman näköinen melkein tämä, vaikka vain vähän tavaraa. Semmonen Blue G myyntiin ja parit kitesieldit, niin kyllähän tommoset nyt kelepaa panna myyntiin ja rihaksi. Medium Blue. No, ei voi tuolla mitään tee, 4K droppi, mutta uniikki. Uniikki pakuit. Hetkinen, 15 medium glueta tehty tämän laakun. Katsotaas, mitä tulee kasket. No ei, hassumpi arvo. Saatiin siinä pallista limps, mä tässä samalla livestreamään sen takia, että se on overlaid, mutta pallista limps, eli taas tuli uniikki droppi, mutta harmi vaan, kun tuo ei maksa käytännössä yhtään mitään. Minkä mä sain? Dakannot. Mä pystyn vetämään niitä kingsejä, mä voin. Ja sitten on taas viikoittaisen Tears of Guthiks expan aika, runecrafting expan aika. Tähän paljon saadaan 157, se on ihan hyvä määrä, tuossa on muuten mun games neklas ei ollut tilaa. Boom, hetkonen construction. Fuck. Siinä tuli yksi trippi, meni vähän HP turhan vähemmän, teleportataan kotiin. Siitä tuli HP level. 93. Aivan nice. Kiva saada se täällä. Mä oon saanut nyt grindattu ihan hyvin, että taskia enää 29 jäljellä. Ja tää menee mun mielestä hyvin. Että vähän voisi olla isompi DPS, että näitä pystyy paremmin. Näitä nyt välillä kerkeää tulla aina, niin kun nyt kerkeää tulla rex siihen. Niin ja näin, mutta ei siinä. Mut battle staffi näköjään siitä sopivasti. Tommonen uniikki droppi siitä. Oh my god! Archer ringi, herra jumala. Joo, moi. tuota. Hui! Prayeri päälle. Ei. Tää nyt en olottanut. Se oli niinku KC48 tuli Archer ringi. Muita ringejä mä en oo täältä saanutkaan, mutta täällä jää prayerinkin päälle. Mä vähän yllätyin. Mä oon nyt muuten saanut pelkkää paskaa, vois sanoa. Mä oon saanut Warshannaria. Mä oon yhden sharkidropin saanut, että se on vähän sai pidennettyä tätä trippiä, mutta näin muuten niin on vähän ollut kökkö. Warrior ringi heti perään! What the fuck? Anteeks. Wow, mä sain Drake's Claw täältäkin 1.23 milliä. Tää on muutenkin tosi hyvä taski, tässä saa hyvin rahaa. Ja mä ostin Boots of Brimstone tätä varten, mutta tämän avulla tehdään Boots of Brimstone, että käytännössä mä tienasin täältä noin Boots of Brimstone, koska tämä maksaa sen 1.24 milliä ja nää bootsit maksaa sen. No, pikkasen enemmän, paristaako enemmän. Mä en tiedä tavallaan se, minkä takia nämä on kalliimmat Boots of Stone. Ja tuo tarvitaan. Ja sitten varmaan joku leveli. Et käytännössä tämän tuossa voisi tehdä rahaa noita kun tekee, mutta en tiedä kuinka sitten niitä tradeetahan ja näin päin pois. Ja mitä skillsejä se vaatii. Mutta Crystal Harpedin spessua mä käytän, koska nämä on semi-isoja monstereita. Ja ihan tällaisella perus melee-gearilla mennään range brottu päällä. Ja nyt tämä on aika lailla lopussa tämä trippi. Toinenkin Drake's Claw. Mitä vittua, ihan hullua. Noin tunnin meni tätä tapoin, 66 sain tapettua, about. Ja about näyttää keskiarvo dropilta, semmonen 50k. Ja 3 milliä. Ei huono, mutta toki mulla oli ihan ultimaattisen hyvä tuuri. Please, heart. Ai, mutta taskidone. Tää täältä kuitenkin totem mille ja... No joo. Hetkonen, onko siellä vieläkin joku? Ei. Ja katsotaan mitä tulee hard gluesta.
Ei hassumpi, toi Zamorak-pake, siinä taitaa maksaa eniten. Joo. Joo, sellaista kontaktquestia tässä tehdy. Kiris. Mitä sitten annetaan High Priestille vielä? Näytetään, että mikä sieltä saatiin toi keris. Ja nyt se antaa meille combat-lamppua. Mitä siitä expat? Annot her fish, mitä siellä on? Aha. No mä laitan mageen. Vaikka se onkin. Jaa, se oli vaan 7K, no ei se mitään. 7K, tai 14K yhteensä. Jos nyt vähän tekis noi desertti ja wilderness hardit kans, niin piti tehdä tämä questi. Sitten mun piti tehdä vielä toi Spirits of the Elid. Niin tämä tehty, mä tein tuossa jo näköjään yhden osan tuota diaryä ja nuon siitä 20 pointtia ja Prayer Expaa ja näin, ja sitten tuosta pitää preijata. Pitää vaan kuluttaa ensin vähän Prayer Pointtia. Yeah, well done, you completed medium task, oh yeah. Mä tarvin ainakin tuohon, oliko se nyt Wildu Diaryyn, tais olla joo. Ton yhden Hunter levelin, niin mä vedän vähän tällaista chilliä Red Chin Chompa hunttausta täällä tuota. Mulla on se hard diary tehty Western Promisesta, niin mulla on tää privaatti paikka, niin mä vähän testaan, että kuinka hyvin täällä saa samalla rahaa. Ja tää on chillia, kun tää nykyään laittaa näitä automaattisesti. Mä en mitään tick manipuloa eikä mitään, mä katson vaan YouTubea tässä samalla. Siitä tuli levelikin. Näin, joo, no se oli noita Black Salamanderia piti sitten saada tuolla, joo. Nyt on kaikki desert diaryt, siis harditkin tehty, easyt, mediumit ja hardit. Mä vedin tossa Pyramid Blunderiakin hetken aikaa. Yllättävän chilli niinku minigame loppupeleissä. Mä tykkään jostain tällaista oudosta asiasta, jos kun runnis, mistä mä en oo ennen tykännyt, mitä mä oon ennen vihannut, niin tää on vähän hassua. Mennään hakee rewardia. Ja miten mä tästä nyt kaikista hyödyn, niin kaikki noin mattoajelut on ilmaisia. Mä voin teleporttaa kerran päivässä mediumin avulla, elikkä tämän kakkosen ton avulla. Nardahin, kolmonen ei vaikuta siihen oikein mitään, tätä hardi on semiturha, mutta hommasin sen kuitenkin. No, että se siitä hyötyy sen verran, että pääsee tuosta, kun teleporttaa Glorilla vaikka Alkharidiin, pääsee tuosta ikkunasta pihalle, kun on 70 agility tuosta noin, ja 70 agility pyytää muutenkin olla siihen hardin suorittamiseen, niin pääsee sitten nopeampaa tänne. Pharos Sceptre, enemmän sarkeja. Totta kai nämä expalamput saa runecrafting expaa taas näistä, niin saa sitten pitää käydä vetää vähän tuota konstruktionia sitten, että saa runecrafting expoja kiinni. Ensimmäisellä boostilla sai Smithing and Makerin, ottaa edes klippiä aluksi. Ensimmäisellä boostilla Spicy Stevillä sai Smithingin ylös. Ai että sai järkyskin myös mitattua, että tulee tää Wilderness Hardikin nyt kyllä tehtyä sitten. Mä ajattelin, että hittuihin noin orange spicet ei riitä, niin menee motineita niin perseestä hommata, mutta onneksi sai sen tehtyä. Sitten vielä nuo muut mitä tuohon nyt pitää tehdä, tappaa Crazy Arkeologisti ja Scorpia, mikä se nyt toinen onkaan, se toinen yksi Wildu-bossi, kauselementtalihan nyt on tapettu ja kaikkea muuta tekemistä täällä Wildussa. Sinne meni. Ne kaksoisvuorodit. Nyt on harddiaryt tehty. No joo. Se riittää. Lol. Sain tuon rare dropinkin sitten vaan äkkiä pois täältä. Mihin muuallekaan expaa kuin. Tiedätte kyllä. Sinne. Siitä runecraftin 66. Malediction Shardista ehtisi 300K. No niin. Justi. Mutta katokaa nyt tätä listaa. Tähän onkin saanut tehdä töitä, mutta loppupeleissä ihan mukavaa hommaa sitten, kun vaan on valmiiksi skillit ja näin. Mutta sitten kun
Nyt sitten kun aletaan elitejä, vaikka esimerkiksi Fremenik, niin kun katsotaan, niin nyt pitää sitten alkaa vähän rynneen kreftäämään ja agilityä ja kreftingiä. Ja... No agilitykin sä mä nyt sanoo jo niin kuin viime videon lopussa, että ensi videossa tulee, eli tässä tulisi, mutta... Joo, jossain vaiheessa, mutta se nyt ei ole vaan sitä niin kuin mukavinta hommaa. Ja 94 range tuli täällä taskin. Tää on kyllä aika huono, mutta mä teen tätä niin kuin nyt rahan takia, että mä vedän vähän tälleen speedrunina, että mä... Kerään täältä vaan nämä täältä nopia aina ja sitten mä tästä tapan näitä kahta dragonia. Tätä on ehkä jopa tosi hyvää rahaa tänne, ainakin semi-hyvää. Hupsista keikkaa, mutta niin rangenpottu unohtui tälle tripille. Ja Glueskorolli lopetus täällä villussa. Mä oon kuullut huhua, että täällä on parempi lukki aukasta näitä, no eipä ollutkaan. Mä voisin tehdä muuten tuon questin, että saa näitä Basilisk Knightia, niin otetaan toi auki. Heti kun semmonen taski tulee, niin sitten ainakin viimeksi tehdään se questi. Täällä Vyverin taski, se on pidennetty, okei. Abyssal Demon taski, mä varmahan otan sen pidennettyksi jo. Basilis taskia mä en nyt vielä pidennä. Joo. Mä pidennän tässä vaiheessa Abyssal Demon taskin, koska mulla on ihan pian saa Abyssal Demonit auki, ihan niinku semivian. Ei ihan tämän taskin jälkeen, mutta kuitenkin sillä lailla, että... 85 defense, oh yeah. Jaa, Hardclaw kasketti mä en nyt tällä kertaa enää voi. Nyt ei aukaista Vildus, olisiko nyt parempi tuuri? No musiikki. Spiritual Magelta mikäli, ja katsotaan se. Taas näitä perus... Siis ihan hyvä easyksi täällä on itse asiassa tommonen Blue Skirt, eiku Black Skirt G, niin no. Ja siitä tehty Forgotable Tale of a Drunken Dwarf. Aina välillä on hyvä tehdä questia. Tästä sai nää kaksi Mature Dwarven Stouttia. Ja niitä saa sitten vissiin tehtyä tämän jälkeen muutenkin. Ja Farming Level 70 tuli siitä sitten. Poison nimi Bushesia pystyy nyt ilman boostia plänttäämään, mutta se nyt on tehty jo muutenkin. Sitten mä teen tässä valmisteluita, että mä voin tehdä Making Friends with My Arm, niin mun pitää tehdä Cold War. Mä taidan tehdä heti perähän sen Making Friends with My Armin, eli tästä sai tällaiset extra 2K Crafting 5K Agility, pääsee pingviina areenalle, voi tehdä pingviin puvun ja 1.5K Crafting Construction Expaa korjaan. Näin, no niin. You have made friends with my arm. 2 quest points, 10k agility and mining expa, 5k fear making, 2k construction, disease free patch ja sitten salt technology. Questi muun muassa auttaa tehdään tähän Eternal Fire. Loput on tuli täällä, nyt ei Lumbricken kellarissa tarvii ikinä valoa tänne molelle. Nyt ei täällä tarvii valoa, ai etteko vielä sitä paitsi valosa. Ei vaan ton tulee, niin mulla ei mitään hätää, mutta kiva kun on noin varoitukset, mutta nyt ei täällä tarvii sitten valokaan. Mä uskon, että Witchwoodikoneen kyllä silti tarvii. Tässä välissä muutamat portaalikin tänne, direct portaali ja sitten otan tuon Eastin vaan sinne. Toi mä en nyt tiedä kumpi tää kakkonen on, ei siinä nyt oo sikäli väliä, mutta tälle mä laitan, onko se toi veissi. Näin sinne. Niin, 100 basalttia. Nämä on noin 100K kappale. Pääsee veisiin sitten siitä, jos haluaa sitä vetää. Ja tuossa on tuolle tämä Rolheim. Mutta eipä täällä sitten... Täällä on niin vähän muutenkin liikuttua, että ei tää nyt muutenkaan... No, en tiedä. Ai saakeli, vähän kuolin sinne. Siinä menee vaan kaikki noi Timjombot ja mulla oli niitä semi paljon. Mä en kyllä yksin mene tuota bussia, täytyy myöntää, että... Ei ollut hyvä idea mennä yksin sitä. Joo. Vähän yli millillä Diamond Dragon Boltsia. Ja sitten noita Super Restoreja ja Brevejä, niihin menee nyt monta miltsiä ja...
tälleen, niin katsellaan. Mitä seuraavaksi tehdään? 85 Slayeri tuli. Tuosta mä en yhtään huomannut. Mä annan tässä vaan chillisti näitä tappaneja. Mulla on prayer potionikin loppu. Pitää mennä ostamaan niitäkin lisää. Mulla on pankistakin ne loppu. Niin... Ja onko sitten tullut luuttia. Mulla on herpsäkissä vaikka kuinka paljon ranaria ja mitä kaikkia siellä on. Ja Battlestaffesti. Tuossa on altsattuja runechainia ja mitä nyt onkaan. Ja tästä nyt reilusti päälle 200k kuitenkin. Että... Kyllä näillä ne prayer potut saadaan kasaan. Tulee tästä Glowscrollista nyt sitten. Ihan paska. Tää mitäs sä niin näitä tapat ja sä vielä superiorin, niin tää on mulla Slayer tässäkin. Leaf Bladed Sword, nice, ei maksa kuin 40k, mutta rahahan se rahakin on, että tuota. Ja taas tuli Superior Foe, eli King Kurask, down you go. Just tällä kertaa, please, input heart. Taas Tears of Kutsiksista ilmaiset expo. Tahdettiin ohittaa määrässä viime viikon. Pisteet 158 taisi olla viimeksi. Nyt toki vähän enemmän aikaa kuin pari questia tehty lisää, niin enemmän questpointteja. Melkein 10 enemmän. Mun mielestä se oli 158. Mutta 10 koekspaa mun mielestä pitäisi tulla noin. 11k. Nice. Grrr. Me saadaan Kingdom of Miscellaneousta. Collect resources. Täällä on pari milliä tällä hetkellä. Mä menen sen, että mä laitan tänne tuon 700 koetta, että mulla ei edes pankkiin 5 milliä, mutta en mä sinne tarvikaan laittaa kuin 1, tai mitä täällä pitää olla, 1.2. Mitä siis mä voisin laittaa? Ottakaa sinne. Muutenkin tätä on, niin kuin, jos ette tiedä, että se, tai kun tähän laittaa vaikka näin, niin ne menee kaikki. Niin tota, tästä voi nyt niin kuin etukäteen muokkaa tätä. Ja sitten sen jälkeen vasta ottaa ne sieltä, niin tämän saa niinku muutettua, että mä voisin, vaikka siellä on nyt jo, ne on kerännyt muka niitä, niin tämän saa silti tästä niinku, vaikea selittää, mutta niinku säädettyä, jos näitä haluaa muokata, että sä haluakin enemmän mahakaneja vaikka, tai herpistä yksi pois ja yksi tonne, niin se muokkaantuu sitten tähän nyt, kun kollekta tähän, niin ne, niitä olisi, se olisi niinku vaihtunut tähän. Että tota, sitä mä yritin ajaa takaa. Mitähän tuosta nyt sitten tuli, kun mä katson tuosta loot trackerista, niin 1.69 milliä on tossa. Aivan nice. I shall deliver. Siitä sitten Hunter 68, vielä 2 levua. Mä oon vetänyt tällä lailla. Onko tää one trick vai three trick, mutta mikä, mitä nyt onkaan tälleen just pum pum pum. Mutta kun mulla on vaan 4 treppiä, niin tää on sitten vähän, tässä on tällaista ylimääräistä odottamista, mutta maksimihin pitää saada tuo, niin kuin, että niitä on pystys, koko ajan maksimimäärä. 6 hunteri, vielä 1 leveli. Ihan viimeisiä viedähän saa tämä grindin loppuun, se on sitten niinku milli tienattu näillä, eli on toisin sanoen saatu takaisin. Mä en tiedä, tuonko mä näitä sitten käyttämään, tuonko mä myymään tai jotain, mähän siinä meinasin, että vaan nämä niin skilleihin, mitä multa puuttuu, mutta en tiedä, kun voi olla, että mä nyt tyyliin, jos mä striimaankin runea, nyt on siis keskiviikko, ja keskiviikkohan on aina, keskiviikkoilta on aina vähintään sellainen live-striimi-aika, niin en tiedä, jos striimaisi tätä, ja sitten striimin aikana saisi ainakin helpommin ehkä bossille jonkun mun kanssa seuraaksi, niin se menis, no siinähän se leveli tuli vahingossakin näköjään sen, niin tuota, ei muuta kuin kerätään nämä ansat täältä ja tuota, lähdetään lätkimähän täältä, eli katsotaan tuosta vielä hinta, vähän yli milli, 7k yli, jaa no okei, okay. Okei, 10k yli, noin uusi hintatsekki, noin, milli 10k 600 gp, ai et. Ei tää nyt niin paha ollutkaan, jotenkin mä käännin vielä tuon, mä laitoin tuolta runelitestä tuolta, että saa kameran niinku vertikaaliin. Niin saa täältä suoraan ylhäältä päin ja sitten toi oli vaan niin helppo, että mä merkkasin nuo ja näin päin pois, niin tätä olisi tehnyt kyllä vielä pidempäänkin, kattoo sitten tosiaan taas joskus. No joo, täällä alkaa nyt viimeinen tappo siitä. 450 pointtia sai niin 200 taskista, kun Konarilta otti. Herran jumaa, toihan on... Toi on oikeesti tosi iso määrä, mitä saatiin pointtia. Mä sain Hard Glowscrollin, 3 Primestone Keytä, Snapdragon Seedin, Herbejäkin saatiin aika hyvä määrä.
Itse asiassa ei sovi näköjään inventoryynkaan kaikkia tuolta. Aivan hyvä taski oli kaiken kaikkiaan. Toki tässä meni nyt 3 prayer potionia vai 4 ja yksi täysinäinen superkombatti ja yksi hömpsy yhdestä ja tällaista, mutta siis näin, mennään ottaa uusi taski. Otetaan Konarilta. Konan taskeista mä tykkään, kun sitten saa niin, että saa noita avaamia ja tehdään tuo Glue-Scrolli seuraavaksi. Ja mä tässä striimaan tosiaan samalla. Tää on tosi hyvä tommonen purstaustaski. Katsotaan Extenders. Onko mulla extendattuja nämä? Onko täällä Dust Devilit on. No, mä ajattelin, kun tuli niin paljon. Mutta mä voisin nyt extendaa Basiliski taskiin, kun saatiin niin paljon pointteja. Gargoyle task, it will be a bigger task. No se on hyvää rahaa, mä haluan pidempiä Gargoyle taskeja. Aviansia taskeja saa pidennettyä tästä, se on ihan hyvä rahallista taski, kaiken kaikkiaan hyvä taski, pidennetään se. Runedragon taskeja mä pidennän, se on hyvää rahaa. Ringblingi sitten, kun saadaan tuo 75 craftingin, niin että voidaan noita slayer ringejä tehdä. Lue scroll reward casket, tuotaan jotain hyvää. Mä muistin, että Pandas Presidit oli enemmän, kun mä ne ostinkin tosi hyvä. 70k noin, näyttää kalliimmalta, mutta ei. Primstone kiitä tässä ihmettelijän Konarilta tää taski, niin joo. Tosiaan tässä on tää Bursting Gear, eli Mage-bonukseen. Eli tuohon damage-bonukseen panostettu ja prayeri-bonukseen. Very nice gear, voin suositella Dust Devileille ja Negrejeleille. Toimii very nice. Nimenomaan katakompseissa, niin käyköhän se skotitso, mennään koittamaan. Mä tapaan sen joka tapauksessa pari kertaa nyt. Näin 3kin kertaa tuhottaa. Näin, 3 noita, mutta mä en varmaan kyllä saa samalla inventorilla. Missään nimessä ei oikein 3, niin mä vaan pari. Pari sitä pankkia, mä käyn täältä pankista hakemassa sitten, että otetaan. No, nyt oli kyllä ets. Nyt oli kyllä ets. Kyllä tää olisi mennyt 3 kertaa. No mä otan seuraavaksi 2. Ja droppi Battle Staffia ja Ancient Shardia. Ancient Shardiakin vain 1. Harmi. Tää ei kerinnyt ainuttakaan laittaa niitä. Mä vaan niinku suoraan tapoin tämän. Tää ei kerinnyt ainuttakaan tuolta alttariakaan spawnata, eikä minioneitansa. Ja taas näitä Battle Staffia 2-5 ja Ancient Shardia. Herranjumala. Nyt oli jo työmeininkiä tässä vähän. Mutta katsotaan, mitä tulee tästä kolmannesta nyt sitten vielä. Rune Blades kirittää 113k, aivan niin ees, ja monta Ancient Shardia. Mä oon 1! Come on! Niitä voi tulla 4kin! Mythical Cape, eli nyt kun sitä vetää konstruktioon ja tekee sitä Cape-hommaa, niin noi teleporttaamishommat, ne on siellä fiksattu ja paljon kaikkea muutakin tuli tuossa päivityksessä. Let's go. Tää oli ennennäkemättömän paljon vildusteppejä tässä kluessa. Oh. Mitä? Sillä teki kuulkaa hyvät voitot sillä Staff of the Deadilla. Maksoin siitä 4590k. Mä sain siitä 4729k. Pari milliä menee kalkulaattorin mukaan, että mä saan 70 konstruktionin. Eli pari milliä menee sinne. Jos tekis vaikka Antipoison kolmosia sitten sairaaloisesti, niin siinä menee kans pari milliä tappio, tai no puolitoista milliä vähän vajaa nää hinnat pikkasen heittää. Antipoison, eli Marrentilpotion unfia 6300. Wow, nyt jo tuli vippi. Oi oikeesti, mä en oo tappanut montaa. Ottakaa, katsotaan, saanko mä log. Monta mä tapoin näitä. Abyssal Demon, 54! Mä lupasin vaan Makelle, että mä annan ensimmäisen vipin sille, että Makekin saa vipin. Nyt jo! Mä muistan Runescape 2, mä sain näitä Abyssal-vippejä ihan hirveän määrän Abyssal-demonelta. Mä tein niillä aikoinaan hyvät rahat. Toki ne maksoi mun mielestä silloin vain joku millin kappale. Nyt ne on sitten 2,5 milliä. What? Mutta siis joo. Siinä tuli äsken Defense level 86. Eli mä vedän tätä Defensea tähän nyt kovasti. Mitä? Oikeesti toinen vippidroppi jo. Hetkonen, otetaan. Tässä saadaan pikkukuva. What the fuck? Mene pois. What?
Mutta otetaan se äkkiä, niin se häviää. Yksi 512 se drop rate. 147 tai 146, niin mä oon saanut 2. mä rakastan Slayeria. Tää on rekordia tästä. Tässä menee nyt Makelle pippi. Annahan mä oikealle, Make. Joo. Kun näitä muiskin silloin aikoinaan sähän mä CS menetin sen puukon, kun mä tällä lailla mähän tapasin kaverille vaihtaa aina puukkoa ja näin. Ja sitten se vaihtoi samaksi nimeksi, samaan nimeen kuin mun kaverilla, niin olis pitänyt kysyä, että vaihdanhan mä varmasti niinku sulle. Että se oli kyllä niin hassu, nykyäänhän sitä ei pysty tekemään sillä lailla, mutta kun ennen pystyi Steamista ja tuolla lailla skämmimähän. Mä äsken juksasin mun veksiin. No joo, Make olen julma, Make tuossa. No täällä näkyykin näitä vähän jotakin. Viesti, että Make nahka pöllit. Tää on hard kasketti. Nope. Siitä 6-7 Herblore. Kaboom. 6-8. Extra strong anti-poison potion. Jaa, Herblore 6-9. Anti-fire breath potion. Vihdoin. Tämä grindi tältä osin done. Ei nyt toivottavasti ihan hetken tarvi vetää tätä Herblorea. Toivottavasti se nyt tulee riittää. No niin, siitä 70. Huhhuh. No. Ja construction level 66. Totta kai onnistuu missaamaan. Se vedetään nyt 70. Padapim padapum 67. Tätä ei missattu. Ja anteeksi muuten tuossa enemmän kuin mulla oli se facecam. Mä olin unohtanut sen, mitä siitä pyytää anteeksi, mutta mä olin unohtanut sen, kun kuvasin Minecraft-videon siinä. Semmosta. Ja siitä missattiin taas levu. 69 konstruktio. No niin, alkaa olla homma paketissa. Vielä 3. Congratulations, you just advanced a construction level. Your construction level is now 70. You can now build a dungeon. Mulle ei tuli ikinä ollut näin iso konstruktio, niin pystyy tuon tekemään ihan boostia, mutta nyt mä pystyn boostin kanssa kaiketi tekemään sen. Enpäs pystykään. 80. Ja siinäkään ei sitten ole vasta muuta kuin niinku prayerihomma lisäksi, ettei siinäkään ole. No, mutta nyt on konstruktio nyt vedetty. Nyt nukkumaan. Siitä 75 agility. Vähän tälleen randomista. Mennään pian koittaa raiksia harjoittelemaan jo. Mihin se lukee tuolla? Tuolla Steam, joo. Sitä. Siellä Steam Battle Staffi ja sama drop rate. Voi jumma. Sitä ei ole käsiksi tähän näin. Joo, kyllä tää. Joo, se meni tosi hyvin. Torpreijat. Alkuun niin paljon paremmin. Sitten tuli joku pikku paniikki tohon viimeiseen. Joo, niin tuli. Joo. Se on aina tärkeää, että pysytään tosi omalla reviirillä, saadaan pää käännettyä. Ja että kaikki juoksijat pysyy sinne tahanissa. Koska muuten se pääs tunaisin keskellä ja se ampuu kaikkiin. Ja sitten kaikkiin ottaa ihan saatana kipeet. Mites? 4.2k. Tuli taas huono luutti, tuli 400k. Saako jäädä sinne, saatana? Minä tuotako. Minä tuota tarvitte, perkele. Oho, mähän sain paremmat kuin nuo edelliset yhteensä. Paljon sitä spring droppi siinä paukahti täältä demonikkorilloilta, kun mä teen Black Demon taskia. Ehkä mä vaan teen sen Song of Delvesin nyt sitten, mitä on tarkoitus ollutkin tehdä pitkän aikaa. No niin, Miika. Eka raidi kuolematta. Miltä tuntuu? Se olis katon näköjään mennyt just ilman niitä sun brevejä. Se on 2 breviä ja mulle jäi 2 breviä ja 2 dosia. No niin, hyvä. Nyt Jere mä voin. Rekordia päälle, mitä? Nyt tulee vielä. Ei tullu itemiä vieläkään. Joo. Kunnon. Mikä siinä on, 70kään? Osu! Kuole. Sinne. No, jokki oli yhdessä vielä täällä. Kimi, pii. Jee, katsoppas. 12 omia pointtia. Äijä lähtee kävelemään.
No niin. Mä otan sisusta vaan tuohon kuorma ja letkut. Sä olit jo pankit näin paljon rahaa. Nyt saa niinku vedettyä se Herbloren 78 sitten. Sen Song of the Elvesin jälkeen vaikka. Vittu, olisit huutanut, mä oonko kannut vittu ollenkaan. Nyt ei tullu. Olis pitänyt tulla, aina pitäis tulla. Ei tää kannattavaa muuta. Siitä farming leveli. Joo, ihan niinku Morning Ends Part 2, että täällä piti näitä putslehommia tehdä näitten kristallien kanssa, mirroria ja tällaista. Ja tuota, täällä nyt ei vaan ollut monstereita hyökkäämässä kimppuun, mutta pidemmätti piti mennä. Exploringinkin kaikki usake piti käyttää, staminaa paljon ja summer vietää. Viimeinen bossi, mutta mä teleporttaan ensin pois, että mulla on sitä hommata oikea geari tänne käyttöön. Ei tätä rangella kannata vaan makella. Sitten viimeisen boss fightiin tällainen geari. Jes! Noin helppo! Ei tää nyt olisi paha. Mutta... Jes! Ja kyllä se vähän silli jännitti, ei halunnut, että kuoloo tai että joutuu toista kertaa vetään tai jotain. Ihan helppo. Toki mulla nyt oli kyllä semikovat gearit ja tridentti ja ihan semi ok magilevu 87 vai mikä mulla oli. Ja tervetuloa. Tää on nyt meidän tämä kaupunki. Joku mikä nyt olikaan. Padam. Oliko se 7 killiin 20 KX? Haa. Aki liittyy Constructionin, Farmingin, Herblorin, Hunterin, Miningin, Smithingin ja Woodcuttingiin. Ja sitten päästään tänne Briftinassiin ja 4 quest pointtia. Ai että, tuliko mihinkään leveliä? Nope. Pääasia tällä videolla justiinsa, että saatiin tää Song of the Elves. Tässä nyt on vielä tekemistä, mutta pitää se nyt olla vielä Runescapessa ne toki tekeminen lopu. Mutta tuota 87 make oli tuohon Battleen ja näillä gearilla. Hyvä, kun mä vaihdoin loppupeleissä kuitenkin, se varmaan auttoi tuohon tankituksen, sen takia se meni niin huoletta, että mulla meni 3 kopreviä ja 1 superrestore. Ja tota, no sitten näitä Mantarei, Kuket, Karampan, Kompaa nyt meni jonkin verran enemmän, mutta tota. Blowpipe oli, Vörtti sai ne healerit siitä nopeaa pois ja Pandos Godfordilla sitten siltä defensejä alahapäin, kun ei Dragon Warhammeriakaan ollut. Mutta näin kuvinen tunnelmi, mitä kiittää tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, missä nähdäänkään. Siis moikka, moi, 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 piu, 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 piu.